Sä suunnittelet kansainvälisille markkinoille vaatteita täältä Lahdesta käsin, niin miten se onnistuu? Onko täällä kaikki tarvittava, mitä sä sun omaan työhön tarvitset? No, Lahdessa mä saan suunnitella ihan rauhassa ja tehdä sitä luovaa työtä täällä. Ja täällä mulla on kaikki, mitä mä tarvitsen. Mulla on alihankkia täällä ja mä pystyn materiaalit tilaa tänne. Et toisaalta se on ihan sama, että missä mä niinku fyysisesti oon. Että onks mä Lahdessa vai onks mä Helsingissä, onks mä Tukholmassa, onks mä Lontoossa, kun mun asiakkaat on ympäri maailmaa kuitenkin. Innostuneisuus, siitä puhutaan paljon. Että se on tärkeää yrityksen menestyksessä, arjessa, joka päivässä. Mitä se sulle merkitsee? No mulla on mä teen tätä mun omaa mallistoa sen takia, että mä saan tehdä ennennäkemättömiä miesten vaatteita. Että mä joka päivä pystyn luomaan jotain uutta, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Haluatko sä muuttaa meidän miesten pukeutumista? En ehkä kaikkeen, mutta kyllä se aina koskettaa jotain ihmistä, että se millaisia vaatteita mä luon, niin he löytää siitä itselleen sen, että miten he haluaa ilmaista itseään.